aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbous. Ja viides kuki, ja miksei ottaisi. Nimenomaan tämä uusi KPV:n taktiikkahan on kyllä loistava puolenvaihto Harikselta Köringalle, joka juoksee tyhjään tilaan. Tätä vasemman jalan keskitys, oi kun on. Se on hyvä katko ranskalaiseltaan Kylian Tenualiltaan, mutta Christian Andersen sieltä lähtee. Kerteisenä tulee nyt taka-alueelle siihen. Se tulee hyvin Harikselle, Haris ei päästä jatkamaan, sen jälkeen kakkospalloon pääsee. Hyvä paine sitten keskiseltä tuossa tilanteessa. Siitä JMP kuitenkaan palloa saa ja KPV tulee uudestaan, kun Adion keskitys tulee keskustaan. Akpovetta ja 1-0. Akpovetta keskustassa tekee sitä tärkeää duunia, mitä hän on tehnyt sen jälkeen, kun KPV siirtyi. Voittaa oman kaksinkamppailunsa. Kliininen viimeistely alakulmaan ja ottelutilanteeseen 1-0. Ja oikea Akpovetta tekee tässä kauden jo 9. maalissa. Aika mauttomia lukuja siihen, että kaveri tulee tänne kesän siirtoikkunasta. Joo. Tehokas pelaaja. Tuossa taas niin kuin näkytti, siis oikein tiedä, mitä siellä nyt sekoiltiin taas MP-puolustuksessa. Että niin kuin, taisi olla kaksi edellistä pelaajaa, jotka koski pallon ennen kuin tuli Akpovetalla taas MP omia jätkiä. Että Suomi-Unkari 97. No vähän ehkä sitä samaa oli. Pallo sitten, tai hyökkäys katkaistiin noihin pallon vielä KPV:llä, mutta hieno hyökkäyksen katkaisu. Oho, nyt tulee Videskulkilta sitten ihan kamala syöttö ja siitä pääsee sitten vierasjoukkueen hyvin hyökkäämään. Manninen pyörii sillä Manniselta. Kaunis nosto! Tekeekö maali? Kyllä tekee! Oi kun on kaunis Mannisen nosto, mutta onko se sitten? Ei, kyllä se maali on. Katso, että joko siellä viheletään sitten. Haiskatti vähän paitsi. Joo, koska siellä mielestäni vähän loppui tuo. Ei ole paitsi. Ei se kyllä vaikuta paitsi olevan. Ja aika siitä loistava tasoitusosuma sitten. Kova hinta yhdellä harjansyötöllä. Tuo oli hienosti MP kontras siitä ja näin, mutta oli se on, se on muuten itse asiassa Topi Keskisen maali, joka... Pikkusen kerrallaan, että kyllä niin rohkeasti puolustaa eteenpäin ja saa aika hyvin riisto itse asiassa tuossa. Kyllä, Kolehan Boore, kun tulee kaunis haasto vieläkin pallossa. Kolehan Boore, joka tällä kentällä on muutaman maalin aikoinaan tehnyt. Joo. Maestro palloa eteenpäin Andersenille. Andersen ottaa Guardion laidalta mukaan. Guardion keskitys. Nämä on aivan käsittämättömän laadukkaita nämä pallot. Joka ikinen kerta, mitä Guardion laittaa. Se ei varmaan yhtään huonoa keskitys vielä tällä kaudella laittanut. On laittanut. Mutta siis älytöntä. Älytöikin oli todella hyvä pallo. Oli. Ja siis ennen kaikkea toi, että minä olen. Nyt katsotaan sitä nyt. Guardio nostaa Akpovetta ja lähtee laukomaan, se jää blokkiin tai käteen ja ei. Ja nyt käy sitten kuumana. Vaikka sadataulukossa sitä panosta suurempaa ei olekaan, niin yleisö laulaa, on täysillä mukana, käy todella kuumana. Tuomari ratkaisu, hienoa näin. Keskitys kohti Akpovettaa. Akpovettaa näin puolittainen pusku. Ei saa siinä kroppaa täysin alle, mutta tai pallon päälle niin sanotusti, mutta tuota, hyvää tekemistä kotijoukkueelta taas kerran. Ja tässä tulee hidastus sitten siitä äskeistä tilanteesta, mistä Varjon keskitystä on keskustaan. Akpovetta lähtee laukomaan ja olihan se puolittainen käsi, sanotaan nyt näin. Näin. Sitten toki sekin, että kuinka tuossa reagoit, kun tulee niin. Vielä laitetaan siellä muuria tuomarin Mäkisen toimesta paikoillaan ja sitten päästäänkin jännittämään. Jostakin jännittämään, että mitä Räisänen saa aikaiseksi, ne lähtee laukomaan, se jää muuriin, olihan siinä tietenkin meillä Dunia myös mukana, tulee hyvä keskitys sinne
KPV-boksiin, että vihreä paidat pystyvät selvittämään. Tämäkin on reissannut pitkän matkan todennäköisesti tänään. Niin tietyllä tavalla okei, okay, ymmärrettävää, mutta sitten se, että jos se pystyy itse viemään sitä peliä. Tui, kun tulee hirmoinen laukaus Tynuanilta. Vähän menee ohi. Joo, vähän. Oli kova laukaus. Painava. Oli. Ja siis vähän vaikeasta asennosta vielä. Pysty pitämään hyvin matalan. Okei, okay, meni ohi maalista, mutta oli kyllä komea tekninen suoritus. Vitsi, noin on nättejä, kun noin uppoo sisään. Oikein vähän harmittaa, että se meni ohi. Joo, ja se on tietysti sekin, että kohtuu pienellä prosentillahan ne uppoo. Joo, Gringa, uudelleen palloa keskustaan, Hajerman on siellä viivan päällä. Sitten lähtee laukaus Andersenilta, se on hyvä laukaus, se menee vähän ohi, mutta nyt sitten pitkästä aikaa myös kotijoukkue saa siinä pienimuotoista painetta, MP päätyy. Joo, todella, tuossa oli Kähköseltä hyvä, mä en tiedä kommunikoiko Harrin kanssa, Hajermanin kanssa, niin komesti päästi, antoi pallon mennä. Guardio, katsotaan tämä tilanne. Hajermanilla on vetopaikka, syöttää siihen viereen, vielä saa takaisin Kähköseltä ja sitten Hajerman lähtee hakemaan tuommoista putoavaa haavalehteä tuonne takaa yläseen, mutta vähän nousee liian korkealle. Hyvä nopea hyökkäys kuitenkin kotijoukkueelta. Joo, taas tultiin tosi nopeasti. Joo, olin tuossa sanomassa sitä, että ollaan nähty aukesi taas paketti tuolta. Kun on hirmoinen pommi taas kerran. Täällä tosiaan Aki Lyyski käy vielä edestä tilannetta läpi, niin sitten Obi Oha. Täysin kuin salama kirkkaalta taivalta lähtee laukomaan tuosta 20 metristä ja ei se kauas mene. 16 viivaa ja siitä sitten palautusta keskustaan, mutta Aku Veta ei pääse siitä palloa laukomaan. Nyt tulee hyvän näköinen vastahyökkäys sitten vierasjoukkueelle. Obi Oha lähtee haastamaan ja lähtee laukomaan. Ihan hyvä laukaus. Toki sitä mielestäni takaa leikkasi erittäin hyvin Topi Keskinen myös, jos on musiikin parantanut älyttömästi peliään kauden edetessä. On ja on niin kuin hyvä Kaarjalta hieno nosto ja Povetta pääsee puskemaan. Kyllä ihme seppä tuolta. Mikä joga bonito vähän aikaa, mikä se on? Nyt tulee hyvä. Joo, 3-2 aukeaa siitä sitten MP:lle. Keskinen, mutta hyvin puolustaa KPV. Kyllä nyt sanoisin, että 3-2 pitäisi vähän parempi tilanne saada aikaiseksi. No joo, siis siinä mun mielestä kuitenkin tehtiin oikein suuntaisia tai oikeita valintoja. Esimerkiksi tämä viimeinen syötti mun mielestä meni ihan oikein. Sieltä lähtee. Sieltä tulee Vidiskukilta hyvä pusku ja herra kaukana, että se uppoisi maaliin, mutta hyvin pystyy myös MP-puolustus tämän hoitamaan, mutta siinä hyvä keskitys, hyvä pusku, hyvä tilanne, mutta lopulta kodinhan paikka. Joo, oli hyvä pusku Adamilta tuonne vastakulmaan tavallaan, että siinä tuli ennen jo maaliin, niin tuli häneltä oli ainakin yksi tai kaksi vastaavanlaista liikettä. Andersen antaa sinne keskustaan, johon tulee Severi Kähkönen hyvällä juoksulla. Amosi, aivan Andersen hyvin. Hyvän liikkeellä tekee itse pelattavaksi. Sitten Akpo Veettaa me ei saa. Ei löydä omia, mutta vähän näin turlakin pallo sitten kuitenkin kotijoukkueen haltuun. Guardio on oikeanlainen puolelta sisään lähtee laukomaan. Reippaasti maalin yli, mutta saa siitä aplodit. Sieltäkin. Oho, nyt on erikoinen yritys ja oli kaunis. Kaunis Obi Johan. Kaunis yritys. Katsotaan vielä, mitä sanoo tästä Aki Lyyski. Onhan toi aika tuonne slatanmainen viimeistelyyritys. Ja epäortodoksinen takavasana vai mikä tuolla voisi olla? Hermanan. Vidieskuug. Akpo Veettaa Vidieskuug lähtee. En tiedä. Lähti vissiin yrittämään syöttöä siinä. Ihan hyväkin yritys, mutta ne väliä lähes. Tämä pallon haltuun ja kääntää puolen. Käytännössä niin ilmaiseksi KPV päästään hyvin. Oli. Akpo Veettaa seinän jälkeen saa uudelleen pallon. Sitten ne on matalamma sinne keskustaan ja Landeseen myös. Päästään kääntämään peliä. Tuo kahden pohjan käyttäminen on hyvä tässä. Että sä saat koko ajan toisen tuonne painottomalle puolelle. Ja sitten pystytään, jos sulla on uskallusta, niin kääntämään niin tosi kontrolloidusti peli toiselle puolelle. Guardion keskitys lähtee. Se vähän karkaa pitkälle, mutta Akpo Veettaa pistetään alkaa niin sanotusti hyökkään tosissaan. 82 minuuttia kohta täynnä, KPV:llä ei vaihtoja. Se on mielestäni hieman yllättävää. No on se joo. No nyt näyttäisi siltä, että sillä tosiaan Heinonen tulos kentälle. Näköinen hyökkäys siinä, kun Hajerman pääsee tiputtamaan. Akpo Veettaa, joka keskittää sen.
Severi Kähköselle, joka tekee ensimmäisen maalinsa kotiyleisön edessä. Toki hänen kauttahan, missä se Kurikan yksi laukuma maali meni, mutta tätä oli ihan virallinen nyt sitten ensimmäinen hänen maalinsa kasvattajaseurassa. Joo, komea maali. Hyvin haki itsensä sitten niinku puolustajan etupuolelle ja siinä ei ole kyllä jaossa tuon hopeen mitalle ja Toskan paalista. Todella komeasti. Hyvin pelattu hyökkäys. Ja oli siinä ehkä vähän epikset jaot, kun Nuhti Laaksonen, aika lyhyt kaveri, joutui tuossa puolustamaan nimenomaan Kähköstä vastaan. Niin lähelle pituusylivoimaa on aika reippaasti, että Kähkös on tuossa. Joo, mutta... Mutta tosiaan kaikki muut on nyt kentällä. Jäppinen, 20-vuotias, siirtyy 22 STP:stä Mikkeliin ja tulee sitten Malmströmin paikka. Se on aivan näköinen veto menee. Vähän yli. Ja sitten näen myös 19-vuotias Mikkelissä syntynyt oman kylän poika Niila Forssell viime kaudella. Hyvä debyytti 81. Fusta peliä pääsi jo pelaamaan 1-1 tehoilla. Eli tosiaan mikkeläisten päästä katkaisemaan tämä hyökkäys, jotta vielä se yksi mahdollisuus pisteille tulisi. Tuleeko se tästä? Nyt loistavaa. Hyvin loistavaa työtä tekee Kähkönen. Sitä olin juuri sanomassa ja sekin hyökkäys katkeaa siihen MP:n kannalta. Todella dramaattinen tappio tuossa KPV maalin. Maali tulee aika loppuajasta ja voi. Tämähän menee kinkkiseksi. Mitä saa? Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.